Moikka! Tänään mä haluan ajatella ääneen asioita, jotka liittyy asiattomiin kommentteihin ja nettikiusaamiseen. Nythän on ollut viime päivinä paljon puhetta siitä, että nuorten lastenkin someen tuottamia sisältöjä käydään kommentoimassa ihan törkeillä kommenteilla. No miten näihin kommentteihin sitä pitäisi suhtautua? Sanon heti tässä disclaimeri, että ei varmaan ole yhtä ainoata tapaa suhtautua niihin. Riippuu tosi paljon tapauksesta. Perustelen miksi. Viime vuoden Tuppekonissa vedin yhden sellaisen paneelikeskustelun ja siinä oli mukana A-lapset-kanavalta Roope. Roope sanoi silloin, että hän ajattelee asiaa niin, että ei trollia kannata ruokkia. Että jos kanavalle tulee joku negatiivinen kommentti, niin ei kannata kiinnittää siihen mitään huomiota. Ja mä ymmärrän tämän näkökannan etenkin silloin, kun on semmoinen kanava, jolle tulee ihan sikana jotain läppäkommentteja. Ja varmaan tulee semmoinen olo herkästi, että kun ei ole aikaa käsitellä edes niitä rakentavia palautteita, niin miksi käyttää energiaa ja aikaa sitten jonkun negatiivisen, todennäköisesti läpällä heitetyn kommentin niin kuin ruotimiseen. Samassa yhteydessä jotkut muut tubettajat sitten taas sanoo, että eihän se nyt ole suuri vaiva poistaa asiaton kommentti, että jos et sä reagoisi siihen mitenkään, niin sä tavallaan annat omalla kanavallasi luvan sit semmoiseen toimintaan. Ja sit ihan toisessa ääripäässä näiden negatiivisten kommenttien käsittelyssä on esimerkiksi tupeäiti Inari, joka on sanonut, että hän kontaktoi ne negatiivisten kommenttien heittäjät ja kysyy, että miksi sä teet noin, toi tuntuu musta ikävältä. No, se on ihan upeeta, että joku tekee, koska tämähän on niinku ihan semmoista nettikasvatustyötä, mutta mietin, että olisiko itsellä vaikkapa voimavaroja semmoiseen, tai just se, että kun haluaisi sitä positiivista lisätä. Tosin tätä kautta se varmaan lisääntyy, mutta ymmärrän, että kaikilla ei ole voimavaroja siihen. Sitten puhuttiin viime Suomen tubettajien tapaamisessa myös siitä, että entäs jos kanavan sisältö on semmoinen, että tarkoitus onkin herättää keskustelua. Juttelin Henkka Remeksen kanssa esimerkiksi siitä, että jos aihe on semmoinen, että se herättää jostain syystä tämmöisiä syrjiviä kommentteja, niiden esittäjiä tulemaan esille, niin poistamalla semmoiset kommentit, niin meneekö piiloon se, että tässä on itse asiassa ongelma, jota pitääkin käsitellä, johon pitää puuttua. Hankalia asioita. No, asiantuntijakanavat harvemmin saa juuri mitään reaktiota aikaiseksi. Tämä puhuva pää, aikuinen puhuva pää, ei liene kovin kiinnostava niin kuin semmoinen kommentteja herättävä juttu. Mutta ehkä mun neuvo olisi aloittaville yritystileille ja asiantuntijatileille, että voisi miettiä näitä linjauksia jo etukäteen ja kirjoittaa sinne kanavan kuvaukseen, että minkälaista keskustelua toivoo ja mikä taas on ei-toivottava, ja silloin siinä on jo perusteet sitten vaikka sille kommentin poistamiselle ja niin käyttäjän pännäämiselle jo etukäteen, että niitä ei tarvitse miettiä sitten tilanteen ollessa päällä. Ja silloin se ei myöskään niin kuin henkilöidy jotain tiettyä käyttäjää vastaan. Menenpä nyt itsekin kirjoittamaan kanavakuvaukseen, että minkälaista keskustelua haluan. No, tällä kanavalla on ihan ihanat seuraajat. Olen saanut tosi hyvää palautetta. Ihana kun keskustelette, miten te toimitte omilla somekanavilla, jos sinne tulee joku möyhää.